Tervetuloa tänne Tampereen Petsamoon rauhalliselle omakotitaloalueelle. Tämä vanha ja vankka hirsirunkoinen talo sijaitsee yli 600 neliön suojaisella ja vehreällä tontilla. Talossa kunto on erinomainen ja taloa on piateetillä remontoitu. Tässä upeassa hirsirunkoisessa talossa on asuintilat 3 kerroksessa, avara ja valoisa olohuone, 1 makuuhuone keskikerroksessa ja 2006 vuonna remontoitu keittiö. Keittiössä on laadukkaat kodinkoneet, kivitasot, reilusti säilytystiloja, vitriinitilaa ja tähän mahtuu myös isompikin ruokapöytä. Tässä talossa pääset nauttimaan omasta kylpyläosastostasi. Kylpyläosasto sisältää tilavan pukeutumis- kautta kodinhoitotilan sekä upean lasiseinäisen saunan, jonka kiukaassa on sähkötoiminto sekä höyrytoiminto. Lisäksi tunnelmallinen kylpyaute. Idylliset portaat johtavat yläkertaan, josta löytyy todella tilava makuuhuone sekä lasten